Pamelux palvelee kodintekniikka-asioissa Ruoholahdessa ja Kirkkonummella. Meille on helppo tulla. Tarjoamme hyvät tuotevalikoimat ja asiantuntevaa henkilökohtaista palvelua myös kaupan teon jälkeen. Varastomme sijaitsevat myymälöiden yhteydessä, joten koneet saa mukaan vaikka heti. Myös joustava kotiinkuljetus ja asennuspalvelu toimivat. Katso lisätiedot kotisivuiltamme www.pamelux.fi tai tule käymään. Pamelux. Laadukasta kodintekniikkaa jo vuodesta 1965.